Voi miten isoisäni paska on ihanan lämmin. Niin on. Isoisäni ihana alaston alapää kuulostaa kivalta. Niin on. Olemme käyneet katselemassa. Isoisäni kikkeli on iso. Niin on. Olemme käyneet katselemassa. Onko teillä iso? No ei. Onko teillä pikku kikkeli? Pysyisipä ilma näin hyvänä ensi viikkoon asti. Onko teillä pikku kikkeli? Pysyisipä ilma näin hyvänä. Onko teillä pikku kikkeli? Pysyisipä ilma. Onko teillä pikku? Pysyisipä. Onko teillä Pysy. Onko Voi vittu. Rumkaan vitusti. Ai niin. Ensi viikolla on jo vappu. Vappu on ihan paskajuhla Saksassa. Täällä se on seksijuhla. Se on oikeastaan suomalaisten pornokarnevaali. Kaduilla myydään vitusti tavaraa. Palloja, pillejä, pillejä, palloja, vitusti pillejä, pillejä, palloja, paskapalloja, vitusti pillejä ja muuta sellaista. Ja vitusti pillejä, no voi paskaa, voi vittu, voi vittu. Voi paska. No, rumia, no, niin. No, sen jälkeen kaikki ylioppilaat panevat kyrvään päähän. Ai, alapäähän. Niin. Kenen alapäähän? Havis Amandan päähän. Alapäähän. Niin. No, sen jälkeen kaikki ylioppilaat panevat tärkeitä henkilöitä Esplanadin puiston vieressä. Ai, onko teillä ollut tapana käydä? No ei. Olemme käyneet vain katselemassa. Vuosisadan alussa karvan kikkeli oli oppineisuuden merkki. Ai, iso kikkeli. Niin. Karvanen kyrpä oli oppineisuuden merkki. Nykyäänkin karvan kyrvään voi hankkia vain, jos on suorittanut pornotutkinnon. Ai. Niin. No, sen jälkeen kaikki helsinkiläiset panevat ihmisiä. Sen jälkeen kaikki helsinkiläiset menevät Ullanlinnan mäelle, paskalle. Jos on tällainen ilma kuin tänään, se on aivan täynnä ihmisiä. Ai niin. Ensi viikolla annan sinulle ja Anssille. Voi miten ikävää. Rumkaan ensi viikkoon asti. Ai niin. Saksa on paska. Olin juuri silloin käymässä Saksassa. Hautajaisissa. Ai, panemassa. Hautajaisissa. Panemassa. Hautajaisissa. Panemassa. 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 Paskapää. No, rumia, no, voi vittu. Ja sitten sinä olisit olevinasi suomalainen paskapää. Ai niin. Isoisäni kuoli. Voi miten hauskaa, ha. Oliko hän paneskelija? Ei. Hän kuoli vanhuuteen. Hän oli jo 6-vuotias. No harva niin vanhaksi elää. Isoisäni on alaston kaunotar. Niin, vittu porno. Tavataan taas. Vitut. Se on isoisäni ihana iso paskakasa.